Studiossa rikostoimittaja Teetu Ruonakoski. Huomenta ja Pekka Lehtinen, hyvää huomenta. Huomenta. Nämä viime aikojen kiinnostavat rikostapahtumat, yksi niistä on tämä Kulosaaren sieppaaja ja hänen oikeudenkäyntinsä, niin, ja siitä tullut tuomio nyt, niin käydä läpi vähän, että mitä siinä tapahtui ja mikä oli tuomio ja näin poispäin. Kyllä, eli no, tuomio tuli eilen iltapäivällä ja ratkaisuna oli, että mies laitettiin 5 vuodeksi vankilaan ja tosiaan tämä teko, mikä siihen rangaistuksen johti, niin sattui huhtikuun lopulla. Tänä vuonna tämä mies oli tuon käräjätuomion mukaan ottanut Kulosaaresta tuollaisen 9-vuotiaan lapsen aseella, pakottanut tämän lapsen autoon ja sitten peittänyt hänen kasvonsa ja vienyt tuonne Sipooseen metsään, siellä sitonut puuhun kiinni ja kaiken tämän motiivina oli ilmeisesti rahaa. Tämä mies oli lähettänyt tämän lapsen vanhemmille tällaisen viestin, tällaisen kiristystyyppisen viesti. Siinä ei suoraan rahaa vielä pyydetty, mutta kehotettiin ottamaan yhteyttä tietyn ajan kuluessa tällaiseen toiseen ihmiseen. Ja suunnitelma meni kyllä aika pahasti pieleen sitten, että poika pääsi onneksi muutaman tunnin kuluttua sieltä omin voimin sieltä metsästä karkuun ja sai sivullisen apua. Ja tämä mieskin otettiin hyvin nopeasti kiinni siinä sitten, että sen vakavammin ei käynyt, mutta tietenkin aivan poikkeuksellinen ja erityisen törkeä rikos, koska oli näin pienestä lapsesta kyse. Joo, tämä on ihan häikäilemätön teko, että jos miettii Suomen rikoshistoriaa ja tämmöistä tunne aikaisemmin, että aikuinen mies, tässä tapauksessa 54-vuotias kova rikostausta omaava Juha Hurme, niin pakotti tosiaan tämä 9-vuotiaan pojan aseella uhaten, että eipä vastaavaa varmaan ole ollut. Meillähän on näitä panttivangiottamisia toki ollut, tässähän tuomio tuli tästä panttivangiottamisesta. Toinen vaihtoehto olisi ollut vapauden riisto, mutta tuomioistuin katsoi, että tämä oli panttivangin ottaminen. Poikahan pääsi vapaaksi sitten, kun hänet aamulla otettiin, niin 12.30 sieltä Sipoon metsästä, kun tämä oli sitonut tämän pojan puuhun ja poistunut paikalta ja sillä väliin poika pääsi karkuun. Et meillä oli silloin tämä Juha Turusen juttu vuosikymmen sitten vähän reippaamminkin, niin hän sai 9 vuotta silloin, kun tämä miljoona periaatteen sieppas piti 17 päivää panttivankina ja sai vielä 8 miljoonan lunnaat. Mutta kyllä tämä kova tuomio, tämä 5 vuotta ja täysin tuollainen tietyllä tavalla odotettu rangaistus, että näinkin kova tuli sitten. Joo, ja tämä mieshän tosiaan kiisti itse tuolla oikeudessa, että hän olisi tätä tekoa tehnyt ja hänellä oli monenlaisia eri selityksiä siinä sitten näille asioille, jotka oli selvinnyt, mutta aika monenkirjava oli tuo näyttö tuolta miestä vastaan tuolla oikeudessa. Että siellä oli saatu valvontakamerakuvaa, jossa tämä mies näkyi ja hän, tällainen harmaa Mercedes, jollainen myös tällä miehellä oli, se oli kierrellyt siellä Kulosaaressa tällä asuinalueella jo päiviä ennen kuin tämä poika otettiin kiinni. Ja miehen puhelimesta löydettiin yli viikkoa aikaisemmin kuvattuja videoita tästä lapsesta. Hän oli siis hyvinkin selvästi suunnitellut tätä tekoa ja siellä vaaninut tätä pientä poikaa sitten siellä Kulosaaressa. Ja toki oli sitten muuta, oli teletietoja ja tällaista muuta näyttöä myös hyvin paljon. Jopa sormenjälki löydettiin sieltä pojan löytöpaikalta Sipoosta teipin palasesta. Että aika kiistaton oli siis tämä muu kaikki tekninen näyttö sitten, mikä sitoi tämän tekijän kuitenkin tähän juttuun, vaikka hän seinäkistolla menikin ihan loppuun asti. Onko sitä tietoa, minkä takia hän oli valinnut juuri tämän pojan kohteeksi? No totta kai varmaan se liittyy tähän perhetaustaan. Tietenkin hänellä oli, vaikka nyt suoraan niin kuin Eetu sanoi, niin ei mitään selkeää rahallista kiristysviestiä siinä vielä, ainakaan nyt alkuvaiheessa. Ehkä sellainen olisi tullut vielä jossain vaiheessa. Eli olettamus siitä, että rahaa voisi sitten saada ja paljonkin. Mm. Ja tämähän oli tietenkin että tämä meni salaiseksi, tämä oikeudenkäynti johtui pitkälle siitä, että uhri oli näin pieni lapsi, 3. luokkalainen 9-vuotias poika, ja sitten vielä tämä perhe. Tässähän suojellaan vähän kaikkea siihen asianomistajatahoon liittyen. Ja mun mielestä se on täysin ymmärrettävää. Mm. Että vaikka näistä salauksista paljon on puhuttu, niin kyllä se tässä tapauksessa aivan selvää oli, että näin käy. Kuitenkin julkinen tuomiohan sitten annettiin ja pystyttiin paljon sitten tuomiosta lukemaan ja katsomaan asioita. Okei, otetaan toinen keissi tähän. Se on tämä nuorisosäätiön tapaus, niin pikakelaus, että mistä siinä on kysymys ja mikä tilanne nyt on? No, tämä on tämä valtava talousrikosvyyhti, mikä tässä nyt on ollut vuosia tutkinnassa. On sekä Helsingin poliisilla että keskusrikospoliisilla. Eli tämä keskustataustainen nuorisosäätiö 2014-2017 väliin liittyy nämä epäilyt. Ja tämä hallituksen entinen puheenjohtaja, siis Perttu Nousiainen, hän pakoili 1,5 vuotta
ulkomailla Helsingin Sanomat löysi hänet nyt sitten viime vuoden puolelta sieltä Sveitsistä ja siitä tuli oma spektaakkelinsa sitten siitä. Ja Nousiainen tuli tänne, syytteitä sitten nostettiin ja oli nostettu häntä ja Aki Haaroa vastaan. Haarohan oli nuorisosäätiön entinen toimitusjohtaja. Eli että yhdessä puljaili tätä juttuja ja syytteiden mukaan syyllistyivät lukuisiin törkeisiin talousrikoksiin. No Nousiainen on nyt tunnustanut nämä rikokset ja tässä syyteneuvottelussa, joka nyt tässä tuli julki muutamia päiviä sitten, niin kysymys on siis siitä, että kun hän on tunnustanut nämä muutamat tai useita törkeitä talousrikoksia, niin tämä vankeusuhka hänen osaltaan on sitten lieventynyt silleen, että jos syyttäjä olisi vaatinut näistä noin 7 vuotta, niin hän pääsee nyt noin 4 vuodella todennäköisesti. Nämä on noin lukuja. Eli siis muutama vuoden alennus, jos sitä sanaa haluaa käyttää, tulee sitten tuomioon. Mutta tämä lopullinen ratkaisuhan tulee tunnustamisoikeudenkäynnissä sitten muistaakseni 23. elokuuta. Eli tuomioistuin lopulta päättää, mikä se rangaistus on. Todennäköisesti myös Haaro tulee tunnustamaan nämä rikokset. Ne on käytännössä pakko, koska epäilty rikoskumppani Nousiainenkin on näin tehnyt. Eli tämä Netflix-sarjoista ja HBO-sarjoista tuttu tämmöinen neuvottelu, mitä käydään ja ostetaan vuosia pois, niin se on ihan oikeaa todellista. Ja se on yleistynyt, niin. Ja varsinkin isossa talousrikosjutuissa, niin se on yleistynyt, mikä on hyvä asia, se on win-win-tilanne. Eli ikään kuin epäilty vähän voittaa, tuomioistuin tulee vastaan ja sitten myös puretaan sitä omalla tavallaan sitä tuomioistuinten jättiruuhkaa, kun sehän on aivan tukossa. Juttujen käsittelyt kestää vaikka kuinka pitkään, varsinkin tämmöinen iso talousrikosjuttu, niin 10 istuntopäiviä olisi varmasti ollut sillä. Niin, tässä on tavallinen ihminen, kun ei kuitenkaan joudu yleensä näiden asioiden kanssa tekemisiin, niin tulee heti mieleen, että voidaanko siellä tällä tavalla saada aikaan vääriä tunnustuksia, että uskotellaan, että nyt on niin kova näyttö sua vastaan, että varmasti tulee tuomio, ja ihminen päätyy tunnustamaan, kun pelkää, että vaikka olisi syytön. En sano, että tässä tapauksessa niin on, mutta siis yleisesti ottaen. Ehkä tässäkin tapauksessa, ja ei puhuta nyt tästä tapauksesta, mutta yleisesti jos syyttäjä sanoo, että tunnustan, niin pääset 4 tai 5 tai 6 tai mikä ikinä se aika onkaan vankilaan, niin en mä nyt tiedä, että alkaako ihmiset välttämättä sitten ihan vapaaehtoisestikaan sellaisia vankeusrangaistuksia ottamaan vastaan. Että tietenkin jos syyttömäksi itsensä tietää, niin kannattaa silloin itseään oikeudessa puolustaa ja katsoa, että mikä se lopputulos on. Monestihan se on oikeudenmukainen, tai yleensä on oikeudenmukainen ja hyvin perusteltu ja harkittu. Mm. Tässä muuten vielä näihin tunnustuksiin liittyen, niin muistetaan, että esimerkiksi Cannonballin ex-johtohaamo, siis Nakki Traanbergkin, hän kävi myös tämän syyteneuvottelun tässä arvonlisäveropetusjutussa ja sai sillä kyllä selkeästi varmasti sitä tuomiota siitä alaspäin. Näitä on ollut paljon. Ja tosiaan yhteiskuntahan tästä hyötyy, kun nämä asiat sovitaan siinä mielessä, että tällaisia massiivisia talousrikosoikeudenkäyntejä, jos niitä alettaisiin siellä oikeussalissa puimaan, niin se veisi päiviä kaikkien aikaa. Että siellä olisi tuomarit ja avustajat ja tietenkin nämä henkilöt itse ja kaikki juttuun osalliset henkilöt olisivat kiinni tässä jutussa hyvinkin pitkään, syyttäjät ja muut. Mm. Mutta nyt kun se tunnustetaan ja sovitaan jonkinlainen asteikko sille rangaistukselle, niin sitä ei tarvitse niin pitkällisesti käydä läpi. Ei tarvitse joka ikistä asiakirjaa selata siellä oikeussalissa. Ei tarvitse väitellä joka ikisestä pilkusta ja pienestä pisteestä, vaan se pystytään sopimaan sillä tavalla, että tämä on riidatonta ja nyt mennään oikeuteen ja sitten oikeus toteaa, että tämä on sitten sopiva rangaistus. Tehdäänkö näitä tämmöisiä oikea termi tälle? Syyteneuvotteluita muissa esimerkiksi henkirikoksissa? No eräänlainen syyteneuvottelu tai tunnustaminenhan tuli myös, onhan näitä voi olla monessakin eri jutussa, mutta se nyt on ollut lähinnä näissä talousrikosjutussa niin kuin ennen kaikkea. Mutta niin kuin Rantahokinhan tunnusti sitten jossain vaiheessa sitten ja osoitti sitten huumekätköjen paikkoja, että tämmöinen niin kuin tietynlainen tunnustaminen, jos sillä tavalla ajattelee, niin sen idea on se sitten, kun se huomioidaan tuomioissa, että jos sä edesautat sen rikoksen selvittämistä, niin siitä pitää joku palkinto saada. Ja mun mielestä se on jo hyvä, että tunnustamalla ja edesauttamalla rikoksen selvittämistä, niin se tuomioistuin ja oikeuslaitos ja tämä meidän oikeuskäytäntö sitten ottaa se jollain tavalla huomioon, mikä on hyvä asia. Mutta siinä tosiaan täytyy hieman niinku auttaa viranomaisia, että se ei riitä, että jos kiinni jäädessään vielä lopuksi. Ja jos sä murha oot tehnyt, niin ei se hirveästi auta, vaikka sä tunnustat elinkautinen. Niin se tulee joka tapauksessa, että ei sä murhasta selviä niinku muulla kuin sillä elinkautisella, vaikka kuinka tunnustat. Kiitoksia tästä, Eetu Ruonakoski ja Pekka Lehtinen.